oikeesti. Vettä tulee, kuulkaa ihmiset, raanasta, saatana, raanasta. Hei, tätä sä et tienny. Kahvinkeittoa voi harrastaa myös mikroaaltouunin päällä. Oikeesti. Vettä tulee, kuulkaa ihmiset, raanasta, saatana, raanasta. Tiesitkö, että Mintun kanssa voit puhella puhelimessa ja katsella, kun tämä herkku höyryää, vai mitä, Minttu? Niin, maailma. Haluatko sinäkin herkkujen herkkua? Joo, kyllä se kuulosti aika herkkujen herkulta. No. Täyden kuun aikaan Pasi Radio.